Mitä muistoja sulla on kouluajoilta? No paljon, tosi paljon hyviä muistoja. Tuossa tuli niinku, niin koko ajan kun käytiin noita, mitä muut oli kertonut ja sitten mitä mä kerron, mitä mä itse olen muistanut, niin tuli ihan sairaasti koko ajan lisää muistoja. Et kyllä se on aika tapahtumarikasta aikaa, se on aika väkevää ikää. Millainen nämä oli sun koulutaivan? No siis jos puhutaan lukiosta, niin se oli ihan mahtava. Se oli ihan sairaan kiva. Mä olin tosi onnellinen siellä Kallion lukiossa ja siellä oli paljon samanhenkisiä ihmisiä ja sai tehdä taideaineita paljon. Ja se, oli niinku, se oli kyllä ihan sairaan kiva. Entä ennen lukioaikoja? No en tiedä kenen mielestä yläaste esimerkiksi olisi ihan sairaan hauskaa, mutta niinku, se oli varmaan sellaista ihan peruskauraa. Mä oon Tuusulassa käynyt, niin ei mikään, niinku, ei mikään semmoinen Linnanmäki, sanotaan näin. Tiedätkö jo silloin, kun koulua kävit, että susta tulee näyttelijä? No kyllä mä sillä toivoin sitä ja kyllä se on niin kuin aina ollut mulla semmoinen, mitä mä haluan tehdä. Mutta sitten kyllä mä jossain vaiheessa mietin muitakin vaihtoehtoja, mutta sitten kun mä lukiossa tein ekan leffan ja muutenkin kun mä näyttelin sen lukiossa, niin kyllä se koko ajan niin kuin vahvistui siinä, että se on se, mitä mä haluan tehdä. Kun menit Kallion lukioon, niin miten tuusulalainen sopeutui helsinkiläiseen lukioon? Ihan hyvin, mulla on ollut harrastukset ja kavereita paljon ja niin kuin suku periaatteessa Helsingissä, että se ei nyt sillä lailla niin kuin 20 minsaa bussilla koulun, että ei se hirveästi niin kuin tuntunut mitenkään kulttuurisokilta. No mikä oli pahin muisto sitten kouluajalta? Pahin muisto kouluajalta? No ehkä se, kun mä tein reaalia, niin mulla oli sellaiset niin kuin Premholtzin mehut, jotka räjähti mun evästauolla niin kuin siihen mun kaikkeen koevastausten tai siis kirjoitusvastausten päälle, niin siinä tuli semmoinen paniikki. Se on ehkä ollut semmoinen niin kuin pahin.